Okei, tässä RE-videossa mä opetan sulle tekemään origami-ilmapallon. Se on ensin tällainen normaali paperi, mut sit kun sen puhaltaa näin, niin siitä tulee ilmapallo. Ja sit kun sen taittaa taas näin, niin siitä tulee tällainen. Okei, eli tähän origamiin sä tarvit ihan normaalin paperin, jonka sä taitat näin, että sä saat siitä ensin eliön. Sitten sä leikkaat ton turhan osan pois. Siis sitä viivaa pitkin. Okei, eli nyt meillä on tää 4. Ja siinä on tää taitos. Sittenhän sen täytyy olla tosi voimakas, eli se täytyy vielä laittaa näin kunnolla. Ja taitetaan toisaalta puolelta kans samalla tavalla. Noin. Eli nyt sulla on tässä niinku rasti. Sit sä taitat näin tänne päähän, noin reunat tasan. Sitten tästä, kun täällä on tää, niin tää taitostetaan tonne sisälle. Näin. Eli tää taitos tonne sisälle. Ja toisaalta puolelta sama juttu. Eli tää taitos tonne sisälle. Noin. Okei. Eli nyt sulla on tää taitettu nää taitokset sisällä. Sitten sen pitäisi näyttää täältä tällaiselta. Joo. Sitten taitetaan vain eka kerros. Näin. Ja toisaalta puolelta sama. Näin. Okei. Sitten käännetään se ympäri. Ja tehdään sama juttu sieltä. Ja täytyy katsoa, että nämä reunat menee näin tasan. Noin. Okei, eli nyt kun tässä on nää, niin tästä eka kerros. Tää on toho keskiviivalle. Noin. Sitten toisaalta puolelta sama. Näin. Ja taitetaan käännetään ympäri ja toisaalta puolelta kanssa. No. Okei, nyt tulee varmaan tää origamin vaikein osuus. Eli ensin taitetaan tää tänne. Vaan eka kerros. Ja sama juttu tosta. Näin. Sitten kun täällä on tää aukko, niin tää taitetaan sinne sisällä. Näin. Ja sitten sama juttu. Niin. Tänne. Sitten sama juttu toiselta puolelta. Eli taitetaan nää. Ja sitten tää. Nää kolot täällä. Ja nää. No. Taitetaan tonne. Näin. Ja sitten nämä taitokset onkin valmiit. Eli nyt se täytyy vielä puhaltaa. Kun sä teet tämän päällä, niin tee näin. Sitten täällä toisella puolella on tällainen reikä. Niin puhalla sinne. Ja siitä tulee ilmapallo. Okei. Kiitti katsomisesta.